Nyt on varmastikin se aika vuodesta, jota kutsutaan kevääksi. Minkähänlainen se oikein on? Tuolla maan päällä. Oi! Mitähän seuraavaksi? Tätäkö elämä on? Tällainen kolonen. Voi minä poloinen. Ja kyllähän tämä vielä muuten menettelisi. Mutta kun täällä on niin tylsää. Kyllä jokaisen myyrän pitäisi edes kerran elämässään nähdä villi ja vapaa maailma. Näin sitä mennään. Yhä ylöspäin. Ylös. Tämähän on hieno. Ihanaa. Loistavaa. Parempaa kuin sipulikeitto. Sipulikeitto paljon kivempaa kuin kolon maalaaminen. Maalaaminen. Tämä on 100 kertaa mukavampaa. No mutta hyvää päivää. Myyriäkös sitä ollaan? Niin, myyrä. Halka tutustua, myyrä. Minä olen vesirotta. Tule tänne. Ilo mieli, mutta... Olipas minä tyhmä. Kerta kaikkiaan, hetkonen vaan. Tällaisena päivänä se on kerrassaan hauskaa. Mikä se? Souteleminen. Näin kauniina päivänä on kerta kaikkiaan hauska on soudella. No astuhan veneeseen, myyrä, rohkeasti vain. Mutta minä en ole koskaan ollut veneessä. Voi rotta, täällä on niin kaunista. Jokivarsi onkin maailman kaunein paikka. Kerta kaikkiaan, missään ei ole kauniimpaa. Tuossa on kerrassaan viehättävä taukopaikka. Mikä rauha, mikä kauneus, kerta kaikkiaan. Antaisitko minulle vähän kinkkua? Voi rotta, tämä on elämäni paras päivä ja se on sinun ansiotaasi. Nyt minä keksin. Syönnin jälkeen lähdemme Konnan kartanoon. Saat tavata ystäväni Rupikonnan. Ojentaisitko kaviaari, kiitos. Rupikonnan? Hilpeä Veikko, kerrassaan hilpeä. Värikäs persoona. No joskus hän kyllä innostuu vähän liikaa, mutta sydän hänellä on paikallaan kerta kaikkiaan, kyllä. Kuulostaa mukavalta tyypiltä. Pääseekö sinne Konnan kartanoon jokea pitkin? Se on kerta kaikkiaan paras tapa. Jokivarsi. Jokea pitkin ja jokea poikin. Pitkin ja poikin. Joki. Kas, katso, myyrä. Mäyrä. Mäyrä se myy. Kahden kauppa, kolmannen korvapuusti. Mikä häntä oikein vaivaa? No, hän on sellainen erakkotyyppi. Viihtyy parhaiten yksin. Hän ei kerta kaikkiaan voi sietää suuria joukkoja, eikä hän koskaan käy juhlimassa. Asustelee aivan yksin kotonaan erämetsässä. Sanoitko sinä erämetsässä, rotta? Kyllä vain. Tuolla, näetkö? Sanon tämän vain kerran, joten paina se mieleesi. Älä koskaan mene erämetsään yksin. Se on kerta kaikkiaan liian vaarallista. Jopa sellaiselle kuin minä. Se on kerrassaan omituinen paikka.
No niin, perillä ollaan. Katsopa tuonne. Jokivarren komein rakennus kerta kaikkiaan. Minun kotini on Konnan kartanon rinnalla pelkkä kolo. Tuohan on varsinainen kartano, siis linna. Ja entäs minun kotini sitten? Vanha kunnon rupikonna, hän on aina vauhdissa. Hän innostuu aina valtavasti jostakin harrastuksesta. Tänään fanaattinen purjehtija, huomenna maailman innokkain pyöräilijä. Niin hänelle käy aina. Hän uppoutuu täydellisesti siihen, mistä milloinkin on kiinnostunut. Voi ei. Rotta, rakas ystävä, mahtava nähdä sinua taas. Mahtava. Kävipä minulla tuuri. Olen vain ohikulkumatkalla. Halusin vain esitellä sinulle uuden ystäväni, Myyrän. Vai Myyrän? Ahaa. Hauska tutustua, Myyrä. Kiitos samoin, herra Rupikonna. Olen kuullut teistä. Oletko? No ei kai se mikään ihme ole. Teillä on hieno koti, herra Rupikonna. Hieno? Mutta Myyrä hyvä, sehän on paras, upein, suurin, mahtavin. Voi Konna, lopeta jo. Mutta mikä ihmeen kapistus tuo on? Ha? Tuoko? Tarkoitatko tätä? Tämähän on kokonainen elämäntapa. Purjeveneitä, soutuveneitä, pah. Kukas niitä kaipaa? Mutta tämä on asuntovaunu. Teillä on kunnia puutella maanteiden valtiasta. Kaverit, mennään. Mennään? Niin, tie kutsuu. Pölyiset valtatiet, nurmettuneet kylätiet, syrjäiset polut. Koko maailmaan ulottuvillamme. Tämä vastaan elämää. Jihuu! Ja meidän pitäisi lähteä mukaan. Olin juuri tulossa hakemaan sinua, rottaseni. Voi rotta, eikö kuulostakin kivalta? Myyrä hyvä. Se, mikä Konnan sanomana kuulostaa kivalta, osoittautuu yleensä täydelliseksi hulluudeksi. Älä nyt ole ilonpilaaja. Sitä paitsi sinun on pakko lähteä mukaan. Ethän sinä voi estää ystävämme Myyrää tutustumasta maailmaan oikein kunnolla. Mitäs sanot, rotta? Sinä saat päättää. Ei, minä en kyllä lähde. Vai et? Hyvä herra Rotta, minä olen valmis näyttämään teille koko maailman. Ja tämä on kiitos. Minä en lähde mihinkään ja se on viimeinen sanani kerta kaikkiaan. Hippei, hihuu, tällaista elämä minä ollaan. Hei, kuulepas Rotta. Olenko koskaan kertonut siitä, kun asuin Afrikassa? Et, Konnaseni. Kerro. No, olin juuri palannut Kairosta. Muutama kuukausi ennen sitä olin seikkailut Amazon virralla. Ja siinä sitä oltiin. Ihmissyöjät ja tiikerit olivat piirittäneet meidät. Ja arvatkaas, mitä minä tein. No, otahan rauhallisesti. Konnaseni, oletko kunnossa? Pup, pup, pup.
Pyydän anteeksi ystäväiseni, olen kerta kaikkiaan niin väsynyt. En voi tälle mitään. Tämä vuoden aika, tiedäthän. Ei se mitään. Sehän on ihan luonnollista. Ymmärrän varsin hyvin. Olen vain aivan loppu kerrassaan. Pup. Siitäpä tulikin mieleeni, että heti sen onnettomuuden jälkeen konna meni ja osti itselleen auton. Voitko kuvitella, kaikenlaista sitä nykyään tapaakin? No, niin kyllähän minä konnan tiedän ja tunnen, mutta silti konna parka. Hänelle käy vielä huonosti. Odottakoon vain, kun mäyrä kuulee tästä. Konna ei usko ketään muuta kuin mäyrää. Minun neuvojani hän ei ota kuuleviin korviinsa. Rotta, hei. Olisi kiva joskus tavata herra Mäyrä. Luuletko? Ei tule kuulokaan. Ei ainakaan nyt. Ei, ehkäpä ensi keväänä tai joskus. Rotta parka. Onneksi meidän ei sentään tarvitse nukkua talviunta. Hei, hei! Hyvänen aika. Hip hei! Juhu! Voi voi voi. Voi voi voi. Rotta. Rotta hei. Rotta oli oikeassa. Tuossa käy vielä köpelösti. Jonkun täytyy puhua konnalle järkeä. Kauhistu sentään, mitä ihmettä minä voin tehdä. Totta kai, Mäyrä. Älä koskaan mene erämetsään yksin. Se on kerta kaikkiaan liian vaarallista. Vaarallista, vaarallista. Ai niin, erämetsä. Voi sentään, mutta... Erämetsä, tai ei, mutta nyt on mentävä. Rauhallisesti, rauhallisesti, ei saa hätäillä. Mua. Pakko jatkaa, herra Mäyrä on haettava. Mene pois täältä, oletko hullu? Herra Mäyrä! Herra Mäyrä! Rotta, auta! Mäyrä, mihin sinä katosit? Häh? Hyvä tavaton. Lähdin erämetsään hakemaan Mäyrää. Konna on saatava järkiinsä. Terveisin ystäväsi Mäyrä. Voi Mäyrä, miten sinä olet mennyt tekemään? Mäyrä, Mäyräseni. Mäyrä! Mäyrä, Mäyrä! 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 Nätiä. Pysh. Mäyrä! Mäyrä, Mäyrä, Mäyrä! Apua! Auttakaa! Siinähän sinä olet, ystäväiseni. Voi rotta. Luulin, etten enää koskaan. Mäyrä kulta, säästä voimiasi. Meillä on vielä pitkä matka. Kus? Jalkaani sattuu. Pahalta näyttää. Tällä tuurilla emme kyllä selviä mihinkään. Anteeksi. Tällä tuurilla me juuri selviämmekin. Alahan kaivaa, ystäväiseni.
Arvasin oikein. Katso! Mutta sehän on herra Mäyrän talo. Eipä olisi voinut paremmin sattua. Mikä tuuri kerta kaikkiaan. Ja nyt koputamme niin kovaa kuin jaksamme. Hän on varmasti nukkumassa. Hän nukkuu aina. Oi, rotta ja myyränuorukainen. Voi tavatonta, mikä sinun jalkasi voi on sattunut, nuori mies. Tulkahan sisään sieltä. Otittepa melkoisen riskin. Erämetsä ei ole mikään turvallinen paikka talvella varsinkaan. Kyllähän minä yritin varoittaa häntä, eikä hän olisi tullutkaan. Mutta konnan takia oli nyt kerta kaikkiaan pakko lähteä. Rupikonnanko? Mitäs hän nyt on taas tehnyt? Huonoja uutisia. Konna on nyt se on nyt kerta kaikkiaan, vai mitä myydä? Kyllä, hän käyttäytyy vähän holtittomasti. Vai vehen! Kerta kaikkiaan, minä sanoisin. Hänestä on tullut siis aivan sekopäinen autohullu. Autohullu? Voi ei! Valitettavasti näin on. Ja hän on kerta kaikkiaan kamala autoilija. Särkeä auton toisensa jälkeen. Ensin hänellä oli punainen auto. No, mitenpä siitä? Ei päässyt korttia pitemmälle, onneton. Voi sentään. Eikä se vielä mitään. No, mutta sitten oli vuorossa sininen auto. Hänen isänsä kääntyisi haudassa, jos tietäisi. Tulee varmaan äitiinsä. Hänhän oli varsinainen konna. Onneksi minun äitini oli kunnon työmyyrä. Vai niin? Nyt täytyy miettiä. Ei hyvältä kuulosta. Kuinka monta autoa hän on jo tuhonnut? 6 tai 7, jos musta lasketaan mukaan. Se kai on vielä yhtenä kappaleena. Oli ainakin. 7? Ja sanokaapas, onko hän koskaan satuttanut itseään näissä touhuissa? Ja sitten hän joutui oikeuteen. Konnakartanon Rubikonna olet syyllistynyt varoamattomuutta liikenteessä, saattanut vaaraan itsesi ja muut tienkäyttäjä, tajunnut ylinopeutta ja vahingoittanut toisten omaisuutta, tuomitsi sinut maksamaan sakkoja 30 puntaa, 2 shillingiä, 10 penniä sekä korvaamaan aiheuttamasi vahingot. Seuraava. Jotain on nyt tehtävä kerta kaikkiaan. Hän saattaa Jokivarren asukkaat häpeään. Siksi me nyt olemme täällä. Ei hän usko ketään muuta kuin sinua. Ai. Et kai tarkoittanut, että meidän pitäisi ryhtyä joihinkin toimenpiteisiin juuri nyt. Siitä ei kyllä tule yhtään mitään. Kyllähän sinä tiedät talviunien aika ja kaikki. Niinhän se kyllä on kerta kaikkiaan. Voi. Mutta odotetaan kevättä. Minä lupaan tulla teidän mukaanne ja ottaa hänen tapauksensa käsittelyyn. Pannaan konna järjestykseen. Hei rotta. Kylläpä väsyttää. Voi sitä rupikonnaa. Mikä soppa. Voi harmin paikka. Voi, tämähän on kerta kaikkiaan upeaa pekonia ja munia. Voi kiitos, herra Mäyrä. Vaatimatontahan tämä on. Mitäs nyt? Kukas sieltä nyt on tulossa? Anteeksi, että vaivaa, mutta et ole sattumaisen rottaa nähnyt. Ai, siinä sinä oletkin, joilla on oltu kauhean huolissaan, kun et tullut kotiin viime yöksi. Köyhän sisään, saukko. Sinähän palelut siihen paikkaan. Teillähän minä täysissä sielun ja ruumiin voimissa. Olemme tässä Myyrän kanssa lähdössä kohta ponin kotiin päin. Myyrä, tässä on saukko. Hauska tutustua, Myyrä. Lähdetäänkö yhtä aikaa? Minä katson, että pääsette kunnialla erämetsän läpi. Voi kiitos, saukko.
No eipä sitten viivytellä. Aika lähteä takaisin joelle. Kerta kaikkiaan paljon kiitoksia kevääseen. Niin juuri. Kiitos herra Mäyrä. Keväällä nähdään. Näkemiin. Tulehan käymään padolla, tarjoan illallisen. Menkähän nyt jo. Minä inhoan jäähyväisiä. Ne eivät ole mukavia. Tästä eteenpäin selviätte kahdenkin. Minä jatkan toiseen suuntaan on vähän töitä. Te pääsette tuosta oikopolkua suoraan joelle. Tämähän on pahempaa kuin luulinkaan. Anna! Nyt tämä hullutus saa riittää. Viekää hänet sisään. Minä karkaan! Vai niin? Sehän nähdään. Viekää hänet työhuoneeseen. Hauska leikki. Mahtava, mahtava. Onhan tämä leikkiä. Ulos! Ja sinä hurjastelija, häpeä! Voi ratta, olikohan tämä sittenkään ihan viisasta? Mutta jotainhan meidän oli pakko tehdä. Panet isäsi omaisuuden menemään. Rikot lakia, käyttäydyt hullun lailla ja teet itsestäsi naurunalaisen. Ja mikä pahinta, saatat jokivarren asukkaat häpeään. Olet häpäissyt isäsi nimen ja... Vieläkö tunnet tämän? Voi ei, ei, keppiä, ei! Kyllä vain! Isäsi pyysi minua pitämään sinut kurissa niin kuin parhaiten tainan! Ei, ei, Mäyrä kiltti, ei! Emme voineet muutakaan. Ai, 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 ai. Hyvät herrat, konnalla on teille asiaa. No sanohan nyt heillekin, että kadut tekojasi. Ymmärrät, että olet käyttäytynyt huonosti ja ettet enää koskaan astu auton rattiin. En sano. Minä en kadu tekojani. Minä en käyttäytynyt hullusti ja autolla ajaminen on parasta, upeinta, mahtavinta, mitä viedän. Senkin konna. Juuri äskenhän sinä tuolla takana lupasit. Niin, tuolla kyllä. Minä olisin luvannut mitä tahansa tuolla, mutta totuus on, etten ole tippaakaan pahoillani, enkä muuta yritä väittääkään. En todellakaan. Mitä? Juuri niin. Ja heti kun ensimmäinen auto tulee vastaan, pup, niin sitä mennään. Tätä minä pelkäsinkin. Voi sentään. Kyllä. Hyvä on sitten. Viekää hänet huoneeseensa ja pankaa ovi lukkoon. Ystävät! On minulla siinä ystävät! Omaksi parhaaksesi tämä on. Sinä olet vähän sairas, konnassani. Etkä raukka edes tiedä sitä. Sairas! Vai sairas! Onko hän yhtään parantunut? Viikko on jo mennyt. Ei, pikemminkin jopa päin vastoin. Muista, Rotta, että konna ei ole mikään tyhmä tyyppi. Varaudu konnuuksiin, äläkä usko mihinkään, mitä hän sanoo. Minä ja Myyrä lähdemme nyt joelle kalaan. Pitäkää hauskaa. Älkää yhtään olko huolissanne. Kyllä minä täällä pärjään. Rotta! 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 Huusitko minua? Huusin.
rottaseni. Olen niin sairas. Hae lääkäri ja asianajaja. Asianajaja. Pelkääpä, että tämä tauti. Olen niin heikko. Testamentti. Täytyy tehdä testamentti. Hyvä tavaton. Testamentti. Kyllä. Kyllä hän on oikeasti sairas, jos hän olisi pyytänyt vain lääkärin, mutta asianajajakin. Tämän täytyy olla vakavaa. Ha-ha! Juhu! Rakas rotta! Meni tansan! Ups! Vapaus! Ihana vapaus! Älykkyys voittaa rahan voiman! Juhuhu! Konna veti pitemmän korren! Kaipa tätä nyt katsoa saa. Lähteeköhän tämä helposti käyntiin tästä näin? Taas sitä mentiin. Tästä näin. Kohta mennään. Tästä. Yksiläinen ohjastaja. Rupsista rupisin. Konnista konna vaisi kannia konna. Jepii. Sanokahan, konstaapeli, millaista on olla liikennepoliisi? No niin, ei mitään konnuksia, herra Rupikonna. Teidät kyllä tunnetaan, olette pidätetty. Ainoa vaikeus tässä jutussa on löytää riittävän kova rangaistus, siis varastanut erittäin arvokkaan moottoriajoneuvon, vahingoittanut toisille kuuluvaa omaisuutta, ajanut vastoin liikennesääntöjä ja halventanut virantoimituksessa ollutta poliisikonstaapeliä. Syyttäjä, kertokaa oikeudelle, mikä on ankarin rangaistus, joka voidaan langettaa tällaisista rikoksista miehelle, jonka näette edessänne. 4 vuotta ja tosta 6 ja 8 ja vielä tuosta tekee yhteensä 19 vuotta teidän korkeutenne. Ei, pannaan varmuuden vuoksi 20. 20. Niin vähän. No, syytetty. Oletteko valmis kuulemaan tuomionne? 20 vuotta vankeutta. Ja mikäli teidät tämän jälkeen nähdään oikeuden edessä, voitte varautua todella ankaraan rangaistukseen. Viekää hänet pois. Ja siellähän pysyt, kartano, herra. Päivät ja yöt niin kauan, että parhaat kaverisikin unohtavat sinut. Etkä itsekään muista edes omaa nimeäsi, numero 246. Rottaseni, myyräseni, mäyräherraseni, missä te nyt olette? Miten hän nyt sillä tavalla katosi? Niin, ikävästi sinä pääsi käymään, kerta kaikkiaan. Ei kai hän vain ole. En osaa sanoa. Jos hänelle on käynyt huonosti, se lienee osaltaan meidän syytä. Me taisimme mennä vähän liian pitkälle. Hei siellä. Minä olen Irma, vanginvartijan tytär. Toin sinulle ruokaa. Vie pois se. Minulla ei ole nälkä. No, älä nyt. Kaikki te olette samanlaisia. Mikäs sinun nimesi oikein on? Numero 246. Syöpäs nyt hyvää lihamuhennosta. Hyvä on. 1 lusikallinen tai 2. Ja kertokaa minulle heti, kun kuulette jotakin. Minä lähden nyt kotiin.
Sinä siis lähdet joelle ja entäs myyrä? Takaisin pesällesi vai? Ja kaikki ovet ovat lukossa. Näkemiin sitten. Kyllä minä tiedän, että sinun nimesi on Rupikonna. Ja senkin minä tiedän, että sinä olet ihan oikea herrasmies. Mutta sitä minä en käsitä. Miten sinä olet tänne joutunut? Minä olen ollut tyhmä ja oma hyväinen hölmö, joka ei ole ottanut ystäviensä neuvoa kuuleviin korviinsa. Olen ollut niin itserakas ja turhamainen, etten olisi sitä itsekään ikinä uskonut. Täysin puup. No Konna, minä... Onko sinulla omaa kotia, johon palata? Kotiako? Totta kai! Konna kartano! Konnan kartanoko? Kyllä vain! Herrasmiehen koti lattiasta kattoon. Mahtava, ihmeellinen. Siis ihan tavallinen koti, jossa nyt ylipäänsä edään pystyssä. Voisin ehkä auttaa sinut pois täältä. Oh! Minulla on täti. Hän on hyvin köyhä vanha pyykkimuija, joka mielellään tienaisi lantin tai kaksi. Itse asiassa sinä ja hän olette vartaloltanne aika samantyyppisiä. Kuules nyt! Minulla on erittäin mukiin menevä vartalo. Niin on tädilläkin, ikäisekseen. Saattaisit onnistua pakenemaan täältä. Häneksi pukeutuneena. Mitä? Minäkö lähtisin vaeltelemaan pitkin maaseutua pyykkimujan vaatteissa? Minä! Konna kartanon Konna! Rotta, minusta tuntuu, ettemme koskaan enää näe Konnaa. Kerrassaan onneton juttu kerta kaikkiaan. Minä jotenkin pois! Myyrä, käänny hitaasti ja lähde kävelemään poispäin. Tämä ei ole leikkiä. No niin, varovasti, nyt. Säikkymyyrä! Säikkyvesiratta! Annan kartanoon nyt meikä käsissämme! Voisin! Hyviä öitä! Hyviä öitä! Hei! Panki! Hälytys! Mikäs mummolla on hätänä? Voi herra Kiltti, ei ole rahaa eikä ole lippua. 15 suuta odottaa kotona ruokkimista ja mieskin kuoli. No, tulehan kyytiin mummo, tulehan pois. Pappa. Et sinä taida mikään pyykkimyjä ollakaan. No, sammakko. Konna oikeastaan. Konna kartanon Konna. Vapaa!
minä olen vapaa! Konna vei taas voiton! Juhuu! Juhuu! Kyllä minä sitten olen ovela. Minun aivet kalterikkaan pidättele. Suoraan vartijan edenalta ulos vain rohkeasti. Ui, juhuu! Oo, pyykkäriparka lyhistynyt siellä varmaan pyörtynyt. Otetaan mummo kyytiin, viedä hänet kylään, eiköhän joku siellä hänet tunne. Voi raukka! Ahaa, raitisilva auttoi. Jokos tuntuu paremmalta. Kyllä, paljon paremmalta, kiitos. Mutta onpas teillä hieno auto. Onko sitä vaikea ajaa? Minä en ole koskaan ajanut autoa. Jopa, nyt on. Bravo, bravo! Jo riittää, mummo, hiljennä vähän. Tavaton. Sehän on konna. Sellainen oikeudenkäynti. Mikä kärsimys? Ja minä kestin kaiken urheasti kuin konna ja sitten pakoo vaikka mahtavaa. En millään haluaisi lisätä kärsimyksiäsi moittimalla sinua, mutta etkö jo näe, millaisen hölmön olet tehnyt itsestäsi kerta kaikkiaan? Ja pitikö sinun onnettoman mennä vielä varastamaan se auto? Kotona ollaan. Vihdoinkin. Kotona? Mutta eihän tämä ole konnakartano. Konnaseni. Minulla on sinulle hyvin ikäviä uutisia. Mäyrä ja Myyrä ovat pitäneet kotiasi silmällä. Ja, Myyrä ja Mäyrä. Konna. Voi konna, sinä olet kunnossa. Konna, poika kulta, tervetuloa kotiin. Onpas hyvä nähdä sinua taas. Niin, konnan kartano. Tässä eivät nyt tavalliset konstit auta. Kyllä näin on. Minulla on eräs suunnitelma, hieman erikoinen itse asiassa, mutta sitä ennen. Myyrä, minulla on sinulle tehtävää. Älkää te minua pois ajako. Teidän täältä on lähdettävä. Satun nimittäin tietämään, että tänä nimenomaisena yönä konnankartanoon hyökkää 100 verenhimoista pistoolein ja miekoin varustautunutta mäyrää, 6 venelastelista hampaisinsa asti asetettua rottaa, 5 tusinaa murhanhimoista rupikonnaa ja lukematon määrä myyriä ja saukkoja. Pois!
Mutta sitä minä en vaan millään ymmärrä. Miksi heitä piti varoittaa etukäteen? Sehän on järjetöntä. Muistat kai, mitä sanoin tavallisista keinoista. Minun suunnitelmani on hyvin epätavallinen. Me painumme maan alle ja vielä tänä yönä. Saukko, kerrohan sinä nyt sitten vuorostasi, mitä olet saanut selville. Kaikki valssijat ovat aseistautuneita, joten pitäkää varante. Mutta vakoilijat ovat kertoneet, että näätien päälliköllä on tänään syntymäpäivä ja että kaikesta huolimatta kartanossa aiotaan järjestää syntymäpäiväjuhlat. Hienoa, hienoa. Ja nyt kerron teille salaisuuden, jonka konnan isä kertoi minulle ennen kuolemaansa. Kartanoon johtaa maanalainen käytävä. Kas. Sen suuaukko on jokitöyräällä ja se johtaa suoraan konnan kartanoon. Isäsi pyysi minua pitämään asian salassa ja paljastamaan sen vasta äärimmäisessä hädässä. Ja nyt on sellainen hetki. Onko valmista? Myyrä, sinä reippaana nuorukaisena tulet heti minun jäljessäni. Sitten rotta, saukko ja konna. Mitä? Minäkö viimeisenä talon haltia? Sinä pidät liian kovaa meteliä. No niin, miehet, hei vihollista! Tulehan nyt, konna, äläkä viivyttele. Ahaa, kuuletteko? Minun kotonani, että uskaltavatkin. Hiljaa nyt, konna. Et kai halua paljastaa meitä. No niin, meidän pitäisi nyt olla salin kohdalla vai mitä luulet, konna? Eikö se ole tässä? Tuosta ovesta. Jaa, jos mä ajattelin, että leikataan mallia isännälle. Kauheata! Mitä iljetyksiä? Hyökkäykseen! Päiskään talon valtaajat konnien konnalleen vastaan! Rupikonnien suvun puolesta! Konnuuden voitto taas kerran ystävien avulla konnan paluu. Suuri rupikonna voittaa jälleen konnien konnaa. Me voitimme. Mitä sanotte teestä? Nyt maistuisi kupponen kerta kaikkiaan. Ja siinä meidän urhea pikkumyyrämmekin teki töitään. Kukisti itsensä näätä päällikön. Ja sinä rottaseni, mikä tyyli, mikä miekan sivallus. Ja entäs saukko sitten 3-1 iskulla, minä näin. Ja mäyrä, ei elämän kuuna päivänä unohda niiden ilmeitä, kun sinä syöksyt sen oven päältä. No näin vain. Teille, rakkaat ystävät, kippis kulaus. Hei! Konna! Niin, mäyrä. Tappelu ei ole mikään leikin asia. Oho. Mutta kyllähän sentään osoitti olevansa kunnon konna, eikö vain?
Totta kai. Ilman muuta, rohkea poika. Konnalle! Haluaisin vielä ilmoittaa teille kaikille erään asian. Olen tullut järkiini. En ole tippaakaan kiinnostunut enää autoista. Hienoa! Hienoa! Konnalle! Konnalle! Mutta mikä tuo on? Se on sellainen lentävä laite. Lentokoneeksi taitavat sitä nimittää. Vai lentokone? Vai niin? Ajatellaan.